Vilma. Ja mä ajattelin alkaa vlogaamaan, koska mun kaverit harrastaa myös vlogausta ja mäkin halusin alkaa vloggaan. Ja niin kuin huomaatte, mun kanavan nimi on Vilma Vilsku, koska mun nimi on Vilma. Niin mä ajattelin, että kanavan nimi voisi olla Vilma Vilsku. Ja mä ajattelin myös sen takia alkaa vlogaa, että kaikkien muiden videot kuulostaa. Tai niinkö mä tykkään katsoa muiden videoita, niin sit mä halusin itäkin alkaa vlogaan. Ja en mä tiedä. Videoita tulee silloin tällöin. Kommentoikaa myös alas, mitä videoita haluatte. Ja voin tehdä maideita. Sitten mulla on ehkä tulossa kaninpäivä. Tänään tai huomenna. En tiedä milloin, mutta periaatteessa ehkä tänään tai huomenna. Ja sitten maideita kyllä. Niin kuin sain ja voit tehdä myös noita haasteita. Ja niin, mutta täällä tämmönen aloitusvlogi, että tykätkää jos tykkäätte. Jos ette tykkää, niin älkää tykätkö. Tai vaikka en tykkää. Ja sitten tilatkaa ihmeessä, jos huvittaa. Mutta toivoisin, että tilaatte, koska tahtoisin. Mutta kommentoikaa muuten alas, mitkä on teidän lempitubettaja, koska mäkin voisin kertoa. Moi moi! Nähdään seuraavassa videossa.